Tervetuloa tänne sateiseen Kaanaaseen ja alkaa kohta aamu ensimmäiset treenit. Se on 25 minuuttia per ryhmä. Että ei jää hirveästi, mutta onneksi meillä vähän ajettiin, vaikka se oli kuivaa. Katsotaan millä luonnistuu. Treenit ajettu, ihan ok meni, että linja löytyi ja klipit oli ihan ok ja vähän tuo sisäklipillä oli siinä linjassa hakemista sillä lailla, että jos menee semmoista tuomaripyysiä eilen ajettiin, niin siellä on kauheasti kumia, niin se on kauhean liukasti, siinä sit jää sutiin paikalleen, mutta sit ei siinä mitään. Hyviä seissivetojakin tuli ja hyvillä mietteillä. Sitten tästä eteenpäin toivottavasti tämä sade pysyy samanlaisena, ettei rupea tuo rata kuivumaan. Vähän hierottiin betoniikin vähän. Vaihdetaan puskurirautaa ja puskuri takas paikalleen. Onko siellä jollakin ollut vähän jäänyt putketaivutus vajaaksi? On vähän joo. Miinukset tuli siitä 5-6 väliltä varmasti. Ja Teemu Taipalmaa sieltä lähtee kiihdyttämään. Vähän yli keskiviivan sieltä hakee, mutta nyt haetaan hienosti ykkönen. Aivan täydellinen meno ykköselle, niin myöskin kakkoselle. Teemu Taipalma löytää sen ensimmäisen kurvi hyvin. Rauhallisesti vaihdetaan kolmoselle. Se on aivan takalaidassa Teemu Taipalmalla. Sen jälkeen onko puolenvaihto tehty ajoissa? On. Teemu Taipalma löytää nelosen. Muutama pieni korjaus siellä on, mutta linja on täydellinen. Aivan ulkolaitaan lähtee Teemu hakemaan vitosta. Löytyy vitonen täydellisesti. Sen jälkeen vielä kutosen kun hakee, niin siinä on lajitteluiden kärkisijoitus. Mä sanon, että on. On, todellakin on. Varmasti on lajitteluiden kärjessä tai sitten
me nähdään todella paljon eri tavalla kuin tuomaristo. Me ollaan Timo joskus huudatettu jotain lajittelukärkeä. On, mutta oli ihan hieno veto. Ykkösklippi aivan täydellinen. Kuten myös kakkonen, mennään ihan siellä viivan takalaitaa pitkin. Ei liian syvällä, mutta riittävän syvällä. Ja samoin kun tullaan kolmosklipille, niin kyllä tullaan tosi syvältä. Kartiot pysyy vielä kuitenkin pystyssä. Pieni korjausliike vähän ennen nelosklippiä siinä kun lähdetään vastaheittoa tekemään. Siinä on virheet, mitä minä oikeastaan pahemmat näin. Käydään nelonen hakemassa, tullaan vitosklippiä kohti, vitonen saadaan täytettyä. Hyvä tasainen kulma ja hallittu puolenvaihto vielä kutoselle, käydään se kutonen. Hieno veto! Kyllä tuomaristo näkee samalla lailla kuin mekin täällä lämpimässä officeissa. 55 ajolinja, kulma 18 ja tyyli 18. Aivan selkeästi lajitteluitten kärkeet Teemu Taipalma, pisteet 91 ja antakaa raikuvat aplodit, oli hieno veto Teemu. 91 pistet lajitteluiden kärkeen. Joo, se meni ihan hyvin. Että ainoa, että tuo sisäklipin jälkeen oli vähän muutama korjausliike, että siinä varmaan linjasta rokotettiin, kun se oli aika liukas, niin siinä tuli pari virhettä, että se oli linjasta 55 pistettä. Koitetaan sitten seuraavaa vähän parantaa, että kyllä tämäkin aika hyvä oli jo tähän keliin nähden. 4 miestä jäljellä, 4 FDS-sarjan tähän mennessä 3 kilpailun jälkeen parhaimmilla sijoilla olevia. Teemu Taipalma on sieltä ensimmäisenä, 91 pistettä ensimmäiseltä kierrokselta pohjilla. Teemu 91 pisteellä sijalla numero 5. Nyt lähdetään parantamaan ja voi laittaa kaiken peliin. Kaikki muutamat pisteet on tärkeitä. Ykköselle tehdään täydellistä suoritusta. Kakkosella ollaan hienossa kulmassa. Kakkosen jälkeen pieni korjaus. Siitä lähdetään kääntämään kolmoselle. Siihen ei mitään probleemaa, vaan oikein syvältä se kolmonen sieltä. Hyvän näköistä tekemistä on tällä hetkellä Taipalmaalla. Taipalmaa hakee nelosen. Sitten lähdetään jännittämään loppurataa. Liukuu sinne syvälle. Niin kuin se saakin liukua. Käykö siellä rengas jo pikkusen hiekalla? Näyttäisi siltä. Vitonen kyllä löytyy. Lähdetään kääntämään kutoselle. Kutonen. Oi, saisi olla napsun syvemmällä. Nyt on tiukkaa. 91 pohjilla. Parantaako? Kyllä varmaan lähellä ollaan kyllä ainakin niitä samoja pisteitä, mitä ykköskierroksella saatiin. Ykkönen, kakkonen, niin kuin sanoitkin, on kyllä hyvän näköistä suorittamista ja mennään todella syvällä siellä kakkosklipillä. Käykö jopa ihan napsun verran hipasemassakin takapuskuri sinne betonin. Kolmonen tulee ihan täydellisesti. Nelonen saadaan napsittua siitä sisälaidasta, hienoa tekemistä. Tässä on selkeästi liukas kohta tässä, kun lähdetään neloselta vitoselle menemään, niin myös Taipalmaalla ajautuu ajolinja aika ulos. Siellä pikkasen käy oikea takapyörä Hietikon puolella ennen vitosklippiä, mutta ei ole missään nimessä iso virhe. Ja kutonenkin saadaan kyllä täytettyä sieltä. Ois siinä voinut 10 senttiä syvempänä olla, mutta hyvää tekemistä myös tämä veto. Kyllä sellaista takuu varmaa tekemistä on Teemu Taipalmaalla tällä hetkellä. Taipalmaa sarjassa 4. Joten on hyvää näyttöä, että haluaa sen mitallin tänä vuonna ottaa tästä sarjasta. Ajolinjasta 54. Kulmasta 19 ja tyylistä 18. On se takuu varmaa suorittamista. 91 pistettä molemmilta kierroksilta ja ei muuta kuin Janne, ole hyvä. Teemu, tästäkin vedosta 91 pistettä. Anna kommentit. No, mä olin vähän tyytyväinen siihen ensimmäiseen vetoon, että se olisi pitänyt olla paremmat tähän verrattuna minun mielestä, mutta kyllä tääkin hyvä on. Kyllä tääkin hyvä on. Kohti kaaviota, kiitos. Kiitos. Pieniä ajolinjavirheitä. Ihan niitä yksi sieltä, yksi täältä. No kyllähän se, jos olisi siinä se kutonen otettu napsun syvempään ja vitosta ennen ei oltaisi käyty siinä Hietikolla, niin mä sanoin, että kärkeen oltaisi menty. Lajittelut ajettu ja toisessa vedossa tuli kans 91 samat pisteet, pisteen huonompi linja ja kulma tai tyyli oli parempi, en muista, se oli pisteen parempi, niin siitä tuli samat pisteet, mutta mä oon vähän kyllä eri mieltä, että se ensimmäinen veto olisi pitänyt olla paremmat, mitä katsoi noita muita linjoja sun muuta, niin, mut ei voi mitään, molemmista se 91 se on ihan hyvä ja oliko ne sitten 7 siinä oltiin sitten tuossa lajitteluissa, eli suoraan top 3, ei kun siis suoraan top 16 päästiin, että siellä ajetaan nyt top 24 ajetaan ja sieltä sitten selvii vastus mulle. Laitinen jatkoon.
Ja Laitisen top 8 vastustajaa haetaan parista. Taipalmaa, Lehmusvaara. Ja sieltä mennään. Timo tällä hetkellä tekee meille tärkeitä pistelaskuja, että tiedetään missä mennään sarjapisteissä, niin annetaan hänelle työrauha. Seuraava pari valmiina. Top 16 vaihetta mennään. Laitteluitten 7, Teemu Taipalmaa vastaan laitteluitten 10. Kalle Lehmusvaara ja sieltä molemmat kiihdyttää. V8 voimaa on Taipalmaalla. Turbo 6 voimaa sitten Lehmusvaaralla. Iso flikki sieltä Taipalmaalta. Ei löydä ykköselle niin syvälle kuin pitäisi. Osuu siihen ihan ykkösen viivaan. Sitten kakkonen on taas hyvää tekemistä. Nyt Lehmusvaaran pitäisi päästä lähemmäksi. On siinä parin auton mitä pääsee. Nyt suoristaa. Nyt kyllä suoristaa ikävästi Lehmusvaara kolmoselle mentäessä, kun Taipalmaa löytää kolmoselle linja. Löytää myöskin neloselle ja sieltä sinne oikein syvälle liukuu pitkälle. Pysyy siellä kuitenkin luisussa koko ajan. Hakee sieltä väkisin sen vitosenkin. Lehmusvaara tulee nyt yhden auton mitan päähän. Yrittää vielä kerran hyökätä, mutta jää siihen sisälle. Kyllä ikävä kyllä. Ja sieltä Taipalmaa löytää kutosklipin myöskin. Taipalmaalla näyttää, että on aika hyvän setupin saanut tehtyä tähän märkään keliin. On sopivasti pitoa, auto etenee koko ajan, mutta ei ole semmoista tökkivää missään nimessä tuo ajaminen. Niin nyt pyörii rengas oikeata vauhtia ja on iskarit juuri oikeissa säädöissä ja silloin se ajaminen on ton näköistä. On kyllä hyvän näköinen liidi siinä edessä. Lehmusvaaralla isoja ongelmia siinä 2-3 klippi välialueella siellä auto napsun verran jopa oikeenee siellä ja sen jälkeen kun lähdetään tulemaan tänne radan loppuosaa kohti, niin ihan hyvän näköistä suorittamista on siinä kohti molemmilla kuskeilla aina tämän vitosklipin läpi ja sieltä vielä taitellaan sitten kohti kutosklippiä. Lehmusvaaralla on ajolinja suht sisällä siinä. Taipalmaa hakee kyllä kutosklipinkin hyvin sieltä syvältä. Taipalmaa on kyllä ollut iskussa tänään. On märälle, niin kuin Timo sanoi, löytynyt setupit ja varman näköistä suorittamista ollut. Katsotaan kuinka varmaan se on sitten chase-vedossa. Kalle lähtee liiniin, Teemu sinne chaseen. Lehmusvaaralta iso flikki sieltä kohti ykköstä. Ykkönen on viivalla. Taipalmaa oli samalla lailla siinä ykkösellä. Sen jälkeen lähdetään kakkosklippiä hakemaan. Nyt on kyllä Kallella hyvä linja on siellä kakkosella. Pitkälle liukuu sinne kolmoselle hienosti. Nyt on Taipalmaa lähellä. Taipalmaa lähtee hyökkäämään siihen neloselle. Katsotaan kuinka lähelle pääsee, kun Lehmusvaara löytää sen sisäklipin sieltä. Liukuu pitkälle. Samalla Taipalmaa yrittää hyökätä, mutta jää pari auton mittaa. Ottaa koko ajan kiinni, kun Lehmusvaara ajaa hyvän linjan vitoselle. Ja sieltä vielä hakee sen kutosenkin. Taipalmaa tulee nyt aivan kylkeen sitten vasta. Ikävä kyllä tossa viivalla. Kyllä, sille se vähän näyttää. Katsotaan mitä tapahtuu tuolla 4-5 klippialueiden välillä, koska siellä sitten Taipalmaa jää vähän, että mitenkä siellä menee Lehmusvaara edessä. Ykkösklippi ei todellakaan mene ihan täydellisesti Lehmusvaarallakaan, mutta kakkosklippi kyllä hakee syvältä ja Taipalmaa saa pidettyä mukavasti tuommoisen yksi auto ehkä olisi tuohon väliin mahtunut, kun lähdetään menemään 3-4-klippialueita kohti. Nelosen löytää Lehmusvaara hyvin. Sen jälkeen kun lähdetään menemään tänne kohti vitosta, niin Lehmusvaaralla tulee pieni semmoinen kulma siihen, kun käy siellä radan todella ulkolaidassa. Ja myös Taipalmaa joutuu siitä johtuen vähän käymään kaasulta poissa. Kummanko virheeksi se sitten luokitellaan, sen tietää tuomaristo, mutta hyvän näköistä paria jo. Ja näyttää sille, että meillä olisi siellä myös haastatteluhommat valmiina, joten Jane, olepa hyvä. Kalle, ensimmäinen top 16 sun koko kesän aikana. Mahtaa tuntua aika hyvä. Tai tuli hakemaan kokemusta. Vielä tuossa äsken varikolla. Tai tuli hakemaan kokemusta. No hyvä kun tulit. Joo, kiitos. Käydään katsomassa siellä, että mikä on Teemun fiilis. Ootko Teemu yhtään tehnyt mitään matematiikkaa vielä tuossa äsken varikolla? On sitä tehty. Joo, se on ihan hyvä tehdä vähän, mutta pidetään silti jalat maassa. Mikä fiilis teidän vedoista? Ihan ok, että vähän tosta seissis. Olisi voinut mennä paremminkin. Alright, katsotaan mihin tuomarit päätyy. Ja tästä parista jatkoon top 8 vaiheeseen lähtee Teemu Taipalmaa. Ja Taipalmaalla vieläkin haaveet ainakin mitallista on. Kyllä siellä on kaikki mahdollisuudet vielä mitalleille päästä ja se selviää varmaan tässä päivän mittaan sitten, että
minkä väristä mitallia sieltä mukaan otetaan, jos otetaan minkään väristä? Joo, palkintojen jaossa sitten viimeistään tulee meiltä ne faktat sarjapisteistä. Top 16 ajettu ja meillä oli Lehmusvaara Kalle vastassa ja päästiin siitä jatkoon. Se vähän suoristi ilmeisesti siellä mun takana ja mulla oli sitten taas ei ollut mitään niin isoja virheitä ja niin se meni hyvin ja seuraavaksi olisi tuo Laitisen Jussi vastasi top 8. Vain paranee, kun siihen one more time tilanteeseen mennään. No sit sieltä on tulos huikea veto, mutta katsotaan. Mennään Laitinen Taipalmaa. Laitinen on löytänyt nyt iskun tähän päivään. Sieltä lähtee Laitisen Jussi ykkösen. Oi, siellä on aivan betonissakin. On Taipalmaakin hyvin kyydissä mukana. Laitinen nuolee betonia. Lentää takaluukkukin siellä kakkosella. Lentää takapuskuri, jätetään ne pois. Ei haittaa ajoa. Siellä Taipalmaa tulee kolmosella. Hyvin kylkeen. Neloselta lähdetään kiihdyttämään. Siellä on Jussilla on hyvä Laitisella linja siihen neloselle. Sen jälkeen vitosta kohti. Nyt ottaa Taipalmaa kiinni. Koko ajan kuroo kiinni. Katsotaan pääseekö kuinka lähelle. Laitinen vetää vitosen ja kutosen hyvin ja Taipalmaakin tulee siinä auton mitä päässä. Kyllä, on märkään keli, on todella hyvän näköistä paria jo. Laitisella on aika lailla leveät linjat kyllä siellä ykkösellä käydä jo vähän hipasemassa. Se ei vaikuta kyllä mihinkään ajamiseen millään tavalla. Mutta nyt täällä kakkosen jättöpuolella on sitten jo vähän reippaampi osuma. Siellä purkautuu takapuskuri irti ja takaluukku lentää. Ja täällä kolmosklipin kohdalla se takapuskuri lentää lopullisesti. Onneksi ei tuonne Taipalmaa ikkunasta sisään ole menossa. On siellä Taipalmaalla kuitenkin umpikypärä ja visiri päässä, niin ei käy sitten hassusti, jos naamaa kohti tulee. Laitinen ajaa hyvännäköistä linjaa muuten radan loppuun asti. Ja kyllähän se Taipalmaa vaan seuraa siinä kuitenkin 1-2 auton välimatkan päässä. Ja hyvällä ajolinjalla. Taipalmaakin tällä hetkellä tietää, että voitolla vielä taistelee mitallista. Onko näin? Kyllä, jos Kuusinen ei mene jatkoon ja Taipalmaa menee tuonne ihan kärkikahinoihin, niin kyllä, mahdollisuus on. Kyllä, siellä on tiukat tilanteet. Mennään katsomaan sitten toisinpäin. Taipalmaa heittää hienon linjan siihen ykköselle. Ei osu seinää ollenkaan. Sen jälkeen molemmat hakee syvältä kakkosen. Laitinen on auton mitan päässä. Nyt lähdetään kääntämään kolmoselle. Taipalma on ollut kyllä hienoa ajamista. Niin se on nytkin. Ykkösen, kakkosen, kolmosen. Ja vielä sieltä neloseltakin lippu nousee. Täydellinen veto. Nyt on Laitinen kyljellä. Nyt siihen pitää liimata. Pitää pysyä. Ei saa suoristua. Samaan aikaan todella pienessä kulmassa Laitinen tulee, kun siellä Taipalmaa löytää vitosen ja sieltä käännetään vielä kutoselle, niin on Laitinen siellä pikkusen liian sisällä. Olihan siinä jätkillä nyt vetoa taas. No kyllähän siinä tiukkaa yrittämistä oli ja taas kerran ollaan siinä tilanteessa, että aika helppo olisi lähteä sitä one more timea myymään. Laitinen ei pääse ihan tuolla ykkös-kakkosklippi-alueella vielä Taipalmaan rytmiin mukaan. Taipalmaa ajaa hyvännäköistä linjaa, tasaista linjaa, ei ole mitään korjattavaa. Mutta sitten kun lähdetään tulemaan tätä kolmosen läpi kohti nelosta, niin sen jälkeen saa Laitinen kyllä hyvin kiinni. Taipalmaalla meinaa pikkasen mennä sinne liukkaalle alueelle ja kun taas vastaavasti Laitinen on tuossa pitävällä linjalla, niin se mahdollistaa sen, että pääsee siihen ajorytmiin mukavasti mukaan. Molemmat käy vitosklippiin hakemassa, mutta tässä kutosella on kyllä Laitisella aika kapea linja, kun taas Taipalmaa hakee klipi ihan syvästä. Teemu, kuinka paljon tässä vaiheessa kilpailua jo alkaa tärisyttää? Oikeastaan vähemmän kuin tuossa top 16. Okei, eli kun on päästy siitä yli, onko se semmoinen päävastus? Varmaan. Ja sulla oli todella hieno liidi jälleen. Joo, vähän virheitä oli kumminkin, mutta nyt jäädään katsomaan, että mihinkä nämä vedot riittää. Käydään katsomassa vielä Jussin fiilikset. Siellä mentiin niin betonia hipoa, että puskuritkin jäi. No se kuuluu lajiin. Näin on. Onko sä tyytyväinen omiin vetoihin? No kyllä, kohtuullisen tyytyväinen on. Hyvä. Nyt annetaan päätösvalta tuomareille. Kiitoksia Janelle, että antaa päätösvallan tuomareille eikä itse ala tuomitsemaan siellä. Jaha, siellä Janekin näyttää lippua pyörivään. Katsotaan mikä pyörii. No, lippu ei pyöri vaan tästä parista jatkoon. Teemu Taipalmaa ja Taipalmaa menee top 4 vaiheeseen. Kiitoksia myöskin Jussi Laitinen. Laitinen hienosti laitteluissa siellä numero 2.
Kyllä hienoa suorittamista kyllä oli tässä parissa molemmilta ja aivan hiuksen hienosti sieltä saatiin Teemu Taipalmaa sitten jatkoon menijan paikalle. Top 8 ajettu ja me jatkoo siitä ja nyt on sitten semifinaalit ja sieltä tulee vastaan Lindeli, että ne ei päässyt ajamaan. Silloin olisi ollut Härmä kanssa ajot, mutta Härmä joutui keskeyttämään, sillä tuli viivalle jotakin. Mutta Lindeli sitten tulee siitä. Ja siitä sitten jompikumpi menee finaaliin ja jompikumpi pronssi. No, vielä mahdollisuus koko sarja 3. sijaan ilmeisesti. Vielä kopsuja tai tekniikkamurheita. Meillä on valmiina top 4 tänään. Mikael Mäkinen vastaan Jere Pohjasniemi ja Teemu Taipalmaa vastaan Matias Lindell. Nyt mennään ensimmäisenä tähän pariin. Lindell liidiin Taipalmaa chase ja Taipalmaalla on kaikki chanssit nyt vielä mitalleille. Bronssi on Taipalmaalla otettavissa. Katsotaan. Sieltä hakee Lindeli hyvin ykköse. 2 löytyy. Lähdetään kääntämään kohti 3. Nyt ei Taipalmaa ole niin lähellä. Nyt pitäisi päästä hyökkäämään. Lindeli tekee takuun varmaa linjaa 3 asti. 4. 4 ei löydy. Se saisi olla vähän syvemmällä. Sieltä lähdetään sitten hakemaan syvältä 5. Taipalmaa ottaa kiinni, mutta pitäisi olla vielä lähempänä, kun Lindeli tekee näinkin hyvää linjaa koko ajan. Jokainen klippi löytyy. Kyllä, hyvännäköistä tekemistä on kyllä Lindelillä tuossa liidipaikalla. Taipalmaa ei nyt pääse ihan samanlaiseen chaseen, mitä on tänään aikaisemmin näyttänyt. Heti tuolla ykkösklipillä jo Rako vähän pääsi kasvamaan. Ei päässyt heti siihen kylkeen kiinni. Ja kun Lindelillä on tunnetusti nopea auto, niin ei siinä pitäisi vaan olla heti siinä ykkösklipillä jo kyljellä kiinni, mutta hyvännäköistä tarkkaa suorittamista se on siellä takana myös, ei siinä sen suhteen mitään, ja kyllä tällä 4. jälkeen ollaan jo ihan hyvin rytmissä mukana. Hyvä veto niin edessä kuin takana, mutta vähän lähempänä ajamista olisi halunnut nähdä. Se on nyt juuri niitä tilanteita tässä vaiheessa, kun ratkaisee, kuinka lähellä siellä ollaan ja kuinka aggressiivisena siinä ollaan tuossa chaseissa. Ja nyt siitä pientä miinusta joudutaan Taipalmaalle ainakin tältä selostuskopista antamaan, mutta katsotaan sitten, miten Matias Lindeli lähtee siihen kyytiin mukaan. Taipalmaan linjahan on ollut hieno koko päivän. Sieltä nyt jää 1 kyllä hakematta, menee ihan siihen viivalle. Pitäisi olla syvemmällä tässä vaiheessa. Sen jälkeen 2 on jees. Sieltä lähdetään kääntämään kohti 3. 3. klipillä, siellä ollaan hyvin. Lindeli jää nyt siihen pikkusen sisälle. Lähdetään kääntämään sinne kohti 4. Iso kulma Taipalmaalta siihen. Tappaa vauhdin niin kuin saakin tappaa. Ja nyt on Lindeli lähellä. Haastaa aivan eri lailla sinne 5. mentäessä. On ihan siinä kaverin puskurissa kiinni. Ja vielä kun puolenvaihto tehdään hienosti sinne, niin siinä Lindeli painaa kyllä hyvää chasea radan loppuvaiheessa. Kyllä, vähän siellä radan alkuvaiheessa näyttää, että ei Lindeli ihan pääse saman tien kuitenkaan siihen rytmiin mukaan. On semmonen auton verran välimatkaa, kun tullaan 1. ja 2. läpi. Siellä käy jopa Taipalmaa vähän nojaamassakin betoniin, ajaa hyvää syvää linjaa siellä. Mutta ykkösklipille ei Taipalmaa pääse niin kuin olisi varmasti halunnut. Mutta kun lähdetään tästä 4. tulemaan kohti 5, niin Lindeli saa hyökättyä sieltä pitävältä puolelta löytää todella hyvän linjan, missä pääsee aivan Taipalmaan kyljelle kiinni. Ja kun tullaan siihen viimeiseen puolen vaihtoon, niin saadaan pidettyä siinäkin ajolinja molempien osalta todella hyvänä. Tiukkaa. Mutta siellä näyttäisi meillä taas olevan Jane valmiina, joten Jane, olepa hyvä. Teemu, mikä fiilis jäi näistä vedoista? Vähän meni tuohon 2. klipillä turha syvälle. Siitä varmaan rokotetaan ainakin. Joo, ja Matias ainakin antaa aika kovaa vastusta, että siinä saa chaseissäkin aika kovasti varmasti painaa, että pysyy perässä. Kyllä. Kiitos. Käydään katsomassa täällä sitten Matias Lindeli fiilikset. No mitenkä se chase nyt sujui? No vähän meinaa tarrata. Mutta tämmöstä se on tällä vesikelillä. Joo, kyllä keli ei hellitä. Tämä on ollut ainakin ihan loistavaa harjoitusta ihan jokaiselle tämän päivän kuljettajille, että mitenkä tällaisessa kelissä ajetaan. Ootko samaa mieltä? No joo, ei tää mieluisaa ole, mutta pakko tätäkin on reenata. Nimenomaan. Katsotaan, kumpi tästä menee pronssifinaaliin ja kumpi finaali. Tiukka oli taas tuomaristolla päätös, mutta tästä parista finaaliin tänään Kaanaan moottorikeskuksella FDS-sarjan viimeisessä kilpailussa
menee. Sieltä niin vielä jännitetään 2 kappaletta E46 BMWtä, toisessa Turbo 6 ja toisessa sitten V8 ja katsotaan kumpi on tänään kovempaa valttia, V8 vai Turbo 6, jos minä ja Timo tästä väiteltäisiin, meillähän on selvät suosikit. Kyllä meillä moottorien puolesta on kyllä todellakin suosikit olemassa. Ja tästä parista Teemu Taipalmaa lähtee finaaliin. Marko Ketonen yläkerrassa, heitäpä kommentit, mitenkä tämä näin meni? Yes. No liidissä Lindeli oli himpun verran parempi, mutta sitten taas niin kuin Chaseissä, niin siellä tuli aika iso korjausliike Lindelillä Chaseissä 3 ja 4 välillä, että auto pikkusen siinä suoristui, niin siitä tuli aika ronski miinusmerkkinen lukema. Ja tästä syystä Taipalmaa jatkoon. Kiitoksia Markolle sinne yläkertaan. Timo, heitäpä sun sarjapistettilanne sieltä. Sarjavoittaja tulee olemaan Teemu Asummaa. Sarja 2 tällä hetkellä on Tomi Lahnakoski 150 pistettä. Ja kun Teemu Taipalmaalla oli 100 pistettä lajitteluiden jälkeen ja osakilpailuvoitosta saa 52 pistettä ja osakilpailu kakkosijasta saa 42 pistettä. Jos Teemu 48 pistettä. Jos Teemu Taipalmaa voittaa finaalin, se saa myös sarja pronssia. Mutta jos Teemu Taipalmaa jää kakkoseksi, silloin hänen loppusijoitus on 4. Anteeksi. Ei. Kyllä, jos voittaa hopeeta. Näin. Kyllä, anteeksi. Jos Teemu Taipalmaa voittaa finaali, se saa sarja hopeeta. Jos jää kakkoseksi, saa sarja pronssia. Mennään finaaliin! Tämän kauden finaalissa ei voisi olla enempää panosta. Tai voisi, totta kai mestaruus voisi olla panoksena, mutta Teemu Taipalmaa lähtee liidiin. Teemu Taipalmaalla voittaessa on mahdollisuus hopealle jopa. Bronssi sieltä on tulossa ja tulee. Mutta tuleeko hopea? Katsotaan. Taipalmaa liidiin. Ja sieltä sitten Pohjasniemi Chaseen. On tässä 2 miestä, jotka on tänään ajanut hienosti Taipalmaa. Nyt pitäisi olla ykkösellä syvemmällä. Ei pääse niin syvälle betoniin kuin haluaisi. Sitten mennään kakkoselle. Kakkonen on hyvä. Nyt on Jere Pohjasniemi lähellä. Katsotaan Pohjasniemen 3. tilanne. Siellä on koko ajan jääty liian sisälle. Nyt huomattavasti paremmin. Ja oi, sinne haluaa hyökätä. Ja Pohjasniemi ikävä kyllä jää sinne 4. Suoristaa, tulee sieltä ja hyökkää kyllä kylkeen vielä, mutta on nollannut vetonsa tässä vaiheessa. Taipalmaa sieltä menee 6 ja hipasee sitä ja Taipalmaa on todella lähellä tällä hetkellä sarja 2. Kyllä se kovasti sille vaikuttaa. Taipalmaa ajaa ihan hyvännäköisen suorituksen. Kyllä siellä ykkösklippikin saadaan haettua, mutta niin kuin Ville sanoi tuossa, niin vähän syvempää sen saisi hakea. Pitkin päivää Teemu on sen kyllä syvempää sieltä saanut haettua, mutta nyt 2 viimeisellä vedolla on vähän jäänyt vajaaksi. Siellä 3 saadaan just haettua, ja kun lähdetään tulemaan tänne 4, niin siinä kyllä hyökkää todella raikkaasti sitten perään Pohjasniemi, ja kyllä se minun nähdäkseni on kyllä turhan kovaa hyökkäys ja joutuu sitten ottamaan vedot poikkeen, mutta kovasti näkyisi olevan menohaluja Pohjasniemen autossa, kun saman tien saa kiinni. Taipalmaalla välähtää siinä ennen 4 kyllä jarru, mutta ei siellä vauhti ei muutu ja Jere on vähän niin kuin aivan väärällä linjalla tekemässä sitä puolenvaihtoa. Ei ole tekemässä sitä kylkeä, vaan on tekemässä vähän, sanotaan Taipalmaan takana ja perään. Kyllä, eli osuma tulisi kyllä ainakin meikäläisen mielestä muutenkin, vaikka siellä nyt ei jarruvalot välähtäisi. Eikä, ja se on vaan vasemman jalan jarrulla vähän passaa Taipalmaa, ei siinä missään nimessä syödä vauhtia itseltä. Ei, kyllä se menee tyylikkäästi siihen kohti 4. Juuri näin, mutta tuleeko se ratkaisemaan tämän, koska kaikki on mahdollista myös vielä toisinpäin. Juuri näin, nyt ei ole mitään vielä ratkottu. Sieltä lähdetään Pohjasniemi liidiin, Taipalmaan Chase. Mikä on Taipalmaan tilanne?
Ottaako vähän varmistelle? Jere on kova ollut ja löytää linja ykköselle. Löytää kakkosellekin hyvin. Taipalmaa on siinä parin auton mitan päässä. Lähtee sieltä yrittämään kylkeä. Tekee aika perusvarmaa suorittamista siellä takana. Jere löytää siitä kolmoselle. Sen jälkeen lähdetään neloselle. Nelonen löytyy. Taipalmaa on siinä auton mitan päässä. Nyt pari auton mittaa. Pitää kyllä auton poikittain koko ajan. Tietää todennäköisesti tällä hetkellä, että luisussa maalin menevällä on sarja kakkonen. Sitä jäädään vielä jännittämään, kun Pohjasniemen ajaa hienon vedon loppuun. Kyllä, on todellakin Pohjasniemellä hyvän näköistä suorittamista koko radan matkan. Taipalmaa jättää varmaan tietoisesti kyllä vähän rakoa heti siihen ykkösklipille ja lähtee tuolla kakkosella sitten kuromaan jo rakoa vähän pienemmäksi. Sen jälkeen lähdetään tulemaan kolmosklippiä kohti Pohjasniemi, ottaa leveällä linjalla se ja Taipalmaa valitsee itselleen vähän kapeamman linjan, että ei vaan pääse rakoon liian isoksi kasvamaan. Mutta tässä kohti on pikkusen menohalueroja, kun lähdetään tulemaan neloselta kohti vitosklippiä. Siinä saa kyllä Pohjasniemi kurottua rakoa kiinni. Ja vähän on ongelmia Taipalmaalla, kun lähdetään kutoselle taittamaan siinä suunnanvaihossa. Pieni korjausliike tulee. Haasteita siinä, mutta meillä on haastattelu näköjään siellä tulossa, jotenka Jane, ei muuta kuin olepa hyvä. Jere, jotain siellä tapahtui tässä äskeisessä vedossa. Mulla ei ihan riitä kantavuus sinne asti, niin kerro mitä siinä kävi. No vaikea sanoa miten tuomarit sen näkee, mutta mun mielestä Teemu oli vähän liian sisällä ja se hidasti vähän liikaa siihen, että siinä tuli vähän niin kuin takakontti eteen niin sanotusti. Mutta katsotaan. No katsotaan, tämähän vasta jännittäväksi menee. Katsotaan, että joudutaanko tässä vielä ajalla lisää vai mikä tulee olemaan fiilis. Teemu, paljonko jännittääkö? Kyllä vähän. Ootko koska viimeksi ollut podiumilla? FDS:n Ahvenistolla, se olisiko ensimmäinen kilpailu tänä vuonna vai? Kyllä, eli kerran jo tänä vuonna katsotaan, että mille pallille sinne tänään yltää, koska joku palli sieltä nyt on tulossa kuitenkin. Kyllä. Tällä hetkellä odotellaanko tuomaristolla päätös tästä parista. Jere Pohjasniemi vastaan Teemu Taipalmaa. Pohjasniemi oli onnellinen tästä finaalipaikasta. Sanoi, että on hienoa olla täällä. Katsotaan kuinka hienoa on sitten ykkös- tai kakkospallilla. Ja lähempänä kamerassa oleva Teemu Taipalmaa lähti tähän kilpailuun sijalta numero 4. Sarja 4 lähti ja on varmistanut bronssin tällä hetkellä, mutta riittääkö sarjassa kakkoseksi? Tämän päivän voittaja ja sarjahommia on todennäköisesti Teemu Taipalmaa! Ja kakkoseksi tänään Jere Pohjasniemi. Isot miehet halaa, onneksi olkoon. Ja isot miehet halaa. Samoin. Se olisi asumaan toimistossa. Nämä voittajat edustaa kakkonen Pohjasniemi ja kolmanneksi Mikael Mäkinen ja Timo Kutetei, Niko Peltonen, Siklos Racing Team. Peltsi parantaa ihmiset kummat päälle ja otetaan sieltä vielä haastattelua. Palkintoja jälkeen ja siellä valmiina. Sarja top 3, se on meille tullut tietoon juuri äsken. Ja palkinnot jaetaan myöhemmin ja ei tarvitse tulla tuulettelemaan sen kummemmin. Mutta tämän vuoden FDS Pro-sarjan kolmanneksi Tomi Lahdakoski, kakkoseksi Teemu Taipalmaa ja ensimmäistä kauttaan ajava Teemu Asumaa voittaa kolmannen FDS Pro-sarjan mestaruuden. Suuret onnittelut. Finaali ajettu ja siitä tuli voitto meille ja se tietenkin nosti sit tolle sarjapaikan toiseksi. Oikein onnistunut päivä ollut kyllä tänään. Joo, se oli oikein mieluisa kisakauden päätös. Kun tuli kilpailuvoitto ja saatiin se sarjahijoitus nostettua toiseksi, niin siihen on hyvä lopettaa kausi. Ja nyt sitten aloitetaan off-seasoni, mutta käydään vielä kerran ainakin ajamassa muutaman viikon päästä Drift Madness-tapahtumassa Pesämäellä. Vähän testiä autolla. Me tehdään luultavasti siihen vähän päivityksiä ennen sitä, niin jatketaan niillä päivityksillä sitten
ensi videossa.